Momentix.net. Momentix Rap tekee puhelimestasi automaattisen muistiinpano- ja raporttikuvatyökalun. Palvelu mahdollistaa kuvien ja kommenttien keräämisen, ryhmittelyn sekä PDF-raporttien luomisen helposti. Palvelun nettisivulta napautat Lisää kuva ja kommentti -painiketta. Napauta kameran kuvaketta ottaaksesi kuvan kohteesta tai valitse valmis kuva tietokoneeltasi. Paina plus-painiketta, jos haluat ottaa vielä useampia kuvia samalle muistiinpanolle. Kirjoita kuvan alle haluamasi kommentti tai selite. Paina kynäkuvaketta, jos haluat tehdä merkintöjä, esimerkiksi merkitä alueita, piirtää nuolia tai rajata kuvaa. Paina tallenna. Voit myös muokata raporttien tekstejä jälkeenpäin. Kätevät hakutoiminnot. Hae kuvia työntekijöiden sekä ryhmien perusteella. Hae tekstiä suoraan kommenteista hakutoiminnolla. Palvelun käyttövinkkejä. Voit käyttää palvelua tiettyjen henkilöiden yhteisenä raporttityökaluna, johon jokainen voi tehdä omia kuvamuistiinpanoja. Käyttöoikeuksia voidaan räätälöidä tarpeen mukaan. Järjestele kuvia ja raportteja ryhmiin sekä tallenna ne PDF-tiedostoiksi. PDF-tulostusohje. Valitse aikajakso tai ryhmä. Napauta PDF-painiketta. Valitse näkymä, kuvia / sivu, pysty / vaaka. Lisää otsikko ja aihe. Paina Luo PDF.